Kato! Mä haluan kyllä ajaa tällä. Kyllä sitäkin sillä saa. Mut mä en ole oikein sun jammuvalskolla. No ei sun tarvikaan. Avaatko tuon oven? Siinä on ryppy päällä ja bensa kaikki auki. Bensa on Se ei auki. lähde mitenkään käyntiin se tarvitsee. Ai ja, missä se on? Mä voin näyttää miten ryppy laitetaan. Ai nostetaan. Niin kato. Mä nostat sen näin. No ja sitten väännät tuon. Nämä vanhemmat mallit tarvii vähän erityskä sitten. Oho. No. Veto välivapaa paska. Lunta suuhun. Mikä urpo! Ei sattana! Vittu toi on tyhmän näköinen. Ei sattana. Ui so... Joo. Elikkäs nyt mennään hakee ton kaveria. Kun se tulee mopolla, niin tulee derpillä tänne. Joo, mulla on tämmönen mööpeli, tämmönen Yamaha, että toi on tunturi TX. Joku vuosimalli, en tiedä, mutta mulla on 01 tää mun pyörä ja minnekään me mennään. Tonne. Oho! Joo! Tää isompaa vaihetta, no niin! Oho! Brrr, ei mennyt niinku elokuvissa. Nostit tuossa. Ei oo tosiaan piikkejä alla, niin tää on paska pito näissä. Oi s**tana. Tää on kyllä kova peli toi noitten mopa. Röpö. Mihinkähän suuntaan? Ai tonne. Paljon vielä? Paljonko vielä? En mä kuule, ihan sama. Joo. No paskakeli, oho, anteeksi. Joo, mä pysyn täällä radalla. Kato, ei saatana. Mitä? Pidetään pieni tauko tässä. Se on niinku seuraavaksi tuonne Iästen turvekopille päin. Ja jos menee tuonne, niin pääsee näiden yleiselle hiekkatielle. Jaa. Kumpaan mennään? No ite meni ehkä tuota niin tässä vähän laillisempi, mutta se on myös ehkä vähän offroading. No kumpi on lyhyempi ja helpompi? No tuo Tuo. on helpompi, mutta tuo on Tää jalkoihinkin joutuu kannattamaan. Vittu toi kyllä näyttää niin tyhmältä toi. Se vaan juoksi silleen, jei! Mä olin se. Oi mitä miksi
mä alkaa mukeltaa sen reisiä tuolla takana. Tuolla tuu eteen. Minne? Tonneko? Saa nähdä kyllä, että riittääkään pitoa. Ei vaan. Eiköhän odoteta noita. Hyvin tulee. Säättuu. No voi tätä varten mulla on tää pyörä. Joo. Oh. Miten ne pääs tosta ohi? Joo, oota. Hanskat on ihan... Missä mulla on taas? Tossa on noita mäntyjä niin taakun, niin tää kiertää. Onks sulla vetoketju tasku? Otat sä nää? Miten sä ajat ilman käsiä? Nää! Ilman käsiä mitä vittua? Ilman! No niin mennään. Bensaa! Ei yhtään kuumattele. Tuolla asuvat. Se täällä pysähy tolleis. Sanaa. Tää minne? Vasempaan suuntaan 500 metrin jolla henkalla. Joo, menkalla. Okei, mennään. Let's go! No joo, kokeillaan. No. Ai niin, joo, täältä. No, meiks mä tonne? Häh? Vähän voidaan pysäköön. Mun haarat. Kato, kiinnitetään ketju siihen ja sitten vähän lähdetään. Niin koiraa. Se on lähtenyt näköjään. Voihan sen näinkin tehdä sen kääntymisen. Solomu. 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 Onneksi toi on nyt ehkä vähän helpompi, kun se on alamäkeä ja ylämäkeä, niin kiihtyy paremmin. Niin kuin mennään. Niin, siinä on isompaa ylämäkeä. Vai vittu, mene! Oho, vähän lunta. Aha, täällä on vähän lunta. Ja noin saattaa tulla vaara, tästä saattaa tulla hauskaa. Ei oo vaihe päällä. Kato. Hää? Ei vastannut mitään. Sitten mä lähdin yksikseen tulee, niin mä tuun teille. Piani, siinä oli terpin jääli ja justiin lähtenyt pois. Sitten mä soitan iskälle, että mä oon täällä. Niin sitten se soitan, joo, että tuossa kävi joku crossipyörä pihassa. Niin mut tuu. Miksei? Se sanoi, että se ei tuu Yamahalla pitoa yhtään. Ai ja. Ei mulle yhtään viestiä. No. Mä vaan laitan jätkille koko ajan, että mä lähden tulemaan, niin ei kukaan vastaa. Pitäisikö olla loppumassa tätä paperia? Tää on niin pahasti kyllä.
Toi teidän noin vanhemmatkaan ei tiedä missä te ootte. Joo, hyvin menee. Mä näin teidän jäljet tuossa, mutta mä ihmettelin, mitä kautta te ootte tullut, koska mä en nähnyt teitä matkalla. Tuleeko muuten yhtään niin? Tulee. Miten mä en nähnyt teitä missään? No me oltiin tuolla. Niin, mentiin turvekopin kautta. Hyvin tää vetää kun No, mulla on tässä sutiivittu koko ajan. Enpäs tajunnut sitä just. Minne käsit? No, en mä tiedä, kotiin. Tonne noin. Kato, ei mitään. Ei tässä oo pitoa yhtään, ei vittu, tää on kyllä... Aivan sairas mööpeli. Hei, anna tänne se! Pois! Mä anna. Heitä kyyti. Ei mä niitä nokkalatonta. Noniin. Ui! Ei tällä pysty ajaa. Ei vittu. Tos. Tai ihan omia reikiä. Oi. Mä menen keksi, kato pari uutta. No, Moro! moro. Mikä GoPro toi? Onko se GoPro? Mä ajoin tuolla blökkien, niin hyvältä Juonen lähti. yllätettiin paremmin kuin meidän Tää on tää. Puolipuristi. Vituttaa vähän, mä tuun tänne ja sitten Iska soittaa, että noi on meidän pihalla. Ihan oikeesti. Otikaa mä puhelinen muuten mukaan. Otinkin. Mä en tiedä, että tästä olisi paremmin. Haluatko sä nää Rononsta? Joo. Tää on perkeleen liukasta. Niin. Ai jaa, mä en huomattiin se kyllä. Hyvä, mä vaan olin väärinpäin siinä maassa leivää. Mutta näkyy... Eikö se on vähän niinku tapaa sitä ilman? Ei, ainakaan vielä. Tällä, niin, tai ilman piikkejä. No ei se. Ei se mitään tapa. Se oli... Iska luuli, että mä olin teidän luona, minä tallintaan. Mitä se tekee? Ja katsoa, tiputtako se vittu puhelu? Aina mulle kypärä mä käytän. Ei kyllä liittaa. Ei meillä on mitään